Tästä ei KK ei pystynyt rakentamaan tuosta Maltilla hyvää hyökkäystä tuosta maalintekopaikkaa, kunnes sitten Leivo ja Leivo kaadetaan Tuomistoon. Maila on siellä välissä ja sitten Järviseltä kyllä tärkeä save tähän paikkaan. Kova on KK myllytys tällä hetkellä, Sport on telineissä, kun ensimmäinen vitonen pelattu. Ei onnistu lopulta sitten Sporttujen kiekon saa Tuomisto. Pelaa viereen Kiviranta, Tuomisto, Tuomisto kääntää loistavaa syöttöä, mutta nyt on vähän on pehmeä yritys. Mutta onpa sitten, oli nätti kuvio, Salo ei pysty pitämään viivaa kiinni. Nyt avautuu KK:lle 2-1, Keränen laukoo ja etukulmasta tinttaa kiekon sisään. Mikael Keränen tekee oman ratkaisun, ajaa sisään oikealta, sen jälkeen ei muuta kuin paukkua sisään ja KK johtaa 1-0. Mutta Sport ylivoimalle tähän erään loppuun, sille tietysti mainio tilaisuus siinä mielessä, kun Gröndahl laukoo ja kauden 10. maali. Ari Gröndahl tasoittaa ottelun. Se tulee nopeasti, siinä kuluu 9 sekuntia ylivoimaa, kun Ari Gröndahl tasoittaa tämän pelin. Sekava vaihe kyllä nyt, kun 4-4 vastaan mennään ja enemmänkin selkeyttä pitäisi kenties pelissä olla, kun tilaakin on, mutta näin ei tällä kertaa käy. Keräsen paikka ja Keränen, illan toinen lämäri ja toisen kerran kiekko verkossa. Keränen vie KK:n jälleen maalin johtoon. Nyt tulee kyllä kovaa paukkua Mikael Keräseltä. Sitten Salo. Paukku ohjaa ja näin lähtee sitten Kalapudas polkemaan matkaan. Kalapudas ohittaa yhden miehen ja tulee itse alueelle ja Nenosen paikkaan, mutta metrin etukulmasta ohi. Hieman jää taakse tuo Kalaputaan syöttö. Näin pelaa sieltä Pitkänen. Kiekkoa käyttää Koivistolla. Sitten Keskitalo. Strömwall tykittää ja onpa kova kuti. Malte Strömwall ylivoimalla 3-1. Näin karkaa KK kahden maalin päähän. Se oli kyllä, se oli tulinen sivallus. 1.5 minuuttia enää jäljellä, joten tästä sitten naulaa vielä Toni Kähkönen. Päätös lukemat tälle illalle 1-4. Ja näin varmistaa sen, että KK tulee Vaasaan ja hakee täältä 2 kertaa 3 pistettä. Ja sen kun ynnää, se on 6. Pelaillaan sitten sekunnit pois. KK:lla tässä vielä kuitenkin ylivoima käynnissä, joten kyllä se lähtee vielä sieltä Vainikainen Tamminen tällä neloskentällä hakemaan yhtä niittiä, mutta näillä näkymin sitä ei tule. Vielä siihen paikka siunaantuu ja sitten lähtee viivalta kuti ja se painuu verkkoon. Nyt mennään sitten vielä soittelemaan yläkertaan, onko se maali vai ei. Ei maalia, näin hän näyttää sitten Jari-Pekka Pajula. Eli homma taputeltu 1-4. Päätösnumerot tänään.